Hisku on työpaikkana turvallinen, huomioon ottava, haluaa auttaa eteenpäin ja saattaa sulle mahdollisuuksia uusiin tehtäviin myös. Minun nimi on Iiro Paappanen ja työskentelen tällä hetkellä valmistuspäällikkönä Hisku Interiorilla eli Hisku Teollisuudella. Vastaan tällä hetkellä levymäisten tuotannosta kokonaisuutena. CNC-koneista meillä on työntekijä, joka pääsääntöisesti käyttää konetta, joka työstää erilaisia kalustelevykokonaisuuksia tai komponentteja, pöydän kansia, erilaisia muotokansia, pyöreitä, soikioita ynnä muita. Tai automaattisesti reunalistatun yksiköllä niin tehdään erilaisia kaapinosia, sivuja, kansia, pohjia, joista sitten kootaan se kaappi. No me Iskulla CNC-koneesta toivotaan kuvanlukutaitoa, pientä matemaattista osaamista, mutta pääsääntöisesti me ollaan itse myös koulutettu meidän työntekijöitä ihan eri aloilta, ihan eri pohjilta myös tähän kyseiseen työtehtävään. Me ollaan uudistettu aika paljon meidän tehasta viime vuosina, tehty paljon ergonomiaa sekä muu työympäristöä ja työhyvinvointiin liittyviä muutoksia työtapoihin sekä mallistoon. Iskulla on mun mielestä tosi monipuolinen, motivoitunut, energinen työporukka, varsinkin meillä tuotannossa. Me halutaan joka päivä kehittää sitä omaa tekemistä ja parantaa, että seuraava päivä on helpompi kuin edellinen.